aika iso kysymysmerkki nyt niin kuin molemmilla joukkueilla. On ollut aika isoja kokoonpano haasteita terveystilanteen takia ja varmaan taas lauantai-aamuna nähdään, että minkälainen porukka tulee vastustajalla ja myöskin, että minkälainen saadaan itse kasaan. Että meillä on tällä hetkellä molemmat passarit sivussa ja aika näyttää sitten, että kuinka tässä saadaan. Syksyllä pelattiin ekalla kierroksella, Helsingissä voitettiin 3-2, pelattiin tiukka peli ja Puma on nyt ollut tässä semmoinen selkeä kevään onnistuja joukkue, otti pitkän niin kuin voittoja tuossa ja nosti itsensä täällä kahdesta peleistä tällä hetkellä sijalle 9 ja heillä lienee jonkinnäköisiä teoreettisia mahdollisuuksia vielä playoffeihin, mutta aika todennäköistä näyttää se sijaan 9 heille ja meillä taas tarve olisi kuitenkin ottaa vähintään yksi piste, jotta saataisiin 100 varma olla kotiedusta noihin layout-peleihin, niin sinänsä semmoinen kuitenkin pikkusen paineellinen peli molemmille puolille. No vedän vähän yhteen kuulunutta runkosarjaa, se on ollut pitkä ja vaiherikas. Joo, kyllä ollaan menty tietysti ensinnäkin on saatu reissata Suomi kyllä ristiin rastiin ja pitkä sarja tullut ehkä osalle porukasta vähän yllätyksenä, että mitä tämä ykkössarja vaatii ja pelillisesti paljon ylämäkiä, paljon alamäkiä, että oikeastaan niin kolme semmoista selkeitä pettymyspeliä voi niin kuin molemmat nurmupelit ja Vampula vieraissa, jossa ei ollut päästy lähellekään omaa tasoa, taas toisaalta sitten niin kuin huippupelejä kovia vastustajia vastaan, että Oulun porukasta voitto ja Joensuusta voitto täällä kotona ja hyvä haasto ykkös ehdokas iskua vastaan täällä kotona pinna niiltä, niin paljon on pelattu niin kuin tosi hyviäkin otteluita, että kyllä semmoinen näin ensimmäiseksi sarjakaudeksi kuitenkin jää positiivinen yhteenveto tästä. Lempolla on edessä putoamiskarsinat, niin kerro vähän niistä. Joo, eli sieltä 10-13 neljä sarjan viimeistä joukkuetta pelaa putoamiskarsinnan siten, että 10 vastaa 13 ja 11 vastaa 12 ja sarja pelataan paras kolmesta oikeina peleinä 2-3 viikonloppua peräkkäin, eli pelataan ihan yksittäisiä pelejä viikonloppuna ja 11 saa kotiedun tietenkin siihen ja näiden sarjojen häviäjät sitten putoaa suoraan kakkossarjaan ja voittajat säilyy ykkösessä.